Kädet ylhäällä vaan. Kädet ylhäällä vaan. Kädet ylhäällä, vaset suoraan leukkaan. Kyllä se sinne menee. Mistä juo yksi puusta? Valkku. Toni, anna mennä vaan, nyt paina päälle. Se on ihan pois. Ihan loppu on jo. Ei jaksa enää yksi. Hyvä, että tolpillaan pysyy. Toni, paina päälle, paina päälle. Toni, suojaa. Pidä kädet ylhäällä, paina päälle. Toni, sulla on vähän liian hidasta lyöntiin. Koko ajan vaan alta pois ja purkaa vaan. Toni, vähän niinku iskuihin nopeasti. Viimeinen minuutti. No niin, täysiin Toni. Hyvä Toni, se on pois. Hanskat ylös vaan. Lyö se ulos kehästä. Tiedätkö, Rockikin aina veti viime sekunneeseen. Joo, no niin, pisti kunnon taistelu päälle. Vaikka verta vaan naamasta, eikä edes tunnistanut kaveria. Otat kato osumia kerät voimiin. Mutta jännittää vastataksia samalla. Ei toi vaadi kuin se yhden osumaan vaan. Kädet ylös vaan ja syötkää päälle. Kumpi oli nopeampi?